Soriseva Harju. Kaikki mitä tapahtuu, tapahtuu Pispalassa. Tällä viikolla Sorisevan Harjun käsittelyssä Lauri Viita, äänessä Arto Jalonen. Tavallinen päivä Viitojen perheessä. Muinaisena aikana Hyhkyn alaville maille vesireitin varteen perustivat kivikauden ihmiset asumuksensa. Niin myös sitten vuosia eteenpäin metsäisestä harjusta kaatojat Juho Nikander ja Emil Viita puun runkoja asuintaloaan varten. Kyttälä oli jo tiiviisti ja ahtaasti asutettu. Viime yö oli viileä, kivikko kuurassa, kakluunia joutui lämmittämään yö sydännäkin. Aamulla ennen töihin lähtöä Emil käy huusin höskässä, kolistelee ja sitten häätää rotat lattian rakoihin. Ikääkin on kertynyt reilusti 50. Yri ja Emil isä lähtivät kirvesmieksi ja Emil poika lankkupojaksi päivän töihin. Emil vanhempi oli ollut myös kirvesmiehenä Finlaysonilla. Sängyt oli koottu kasaan. Viltit pinoiksi sängyn päälle. Lauri lähtee tarkoituksenaan päästä saunasaareen ja kaatuu liukkaassa rinteessä. Housuihin tulee palkeenkieli. Rannalta hän ottaa mukaansa sammakon. Varikset kisailivat rantalepikossa ja aallot Pyhäjärvessä käyvät ärhäkkäänä. Saareen ei nyt olekaan asiaa. Alfred pispalaisittain hiilta valmistelee keskipäivän syömiset, kun isä ja poika käyvät kotona, on rakennustyömaalla jo ruokatauko. Salli oli hakenut Pispalan torilta vesilahtilaisilta sukulaisilta perunapussin ja ryynejä. Hilta kuorii perunat ja nauriit ja Salli vie laskijämpärin ulos. Liisi kantaa vedet tahmelan lähteestä. Isä ja pojat tulevat ja istuvat aterialle, enempää siihen vuoroon ei mahdukaan pöydän ääreen. Liinavaatteita oli silitetty eilen ja ne piti Liisin myös laittaa kaappiin. Lauri tulee kotiin ja löytää Liisin ystäväpäiväkirjan ja kirjoittaa. Lauri Viita, veljesi. Ole onnellinen ja raitis. Älä pahalla palkitse. Palkitse hyvällä. Lauri kiipeää ja kätkee vintille simpukan kuoren taskustaan. Alfred muistuttaa, että tänään sitten porukalla mennään saunaan. Ompelee mekkoa harjutujen rouvalle hautajaisiin. Murehti samalla kuolleita tyttäriään. Sigrid kuoli muutaman päivän ikäisenä ja juuri menehtynyt Minne, 5-vuotiaana. Naapurin Hilja tuo leipäjauhoja, kun on käynyt kyttälässä ostoksilla. Lauri lähtee haulitehtaan vierelle Ahjolaan kavereiden kanssa pelaamaan pesäpalloa, vaikka ei niin lapsena urheilullinen ollutkaan, varsin pyyleväksi kuvailtiin. Jonkin matkan päässä harjun päältä isäntä kävi kolkuttelemassa ja kyseli Emiliin aikatauluja, josko ehtisi auttamaan puun kaadossa ja suostuisi takaamaan rakennushanketta. Alfred ei voi sietää viinan hajua ja häätää miehen matkoihinsa. Juha Nikander, Alfredin isä, viereisessä asunnossa on nyt saanut tuomion henkirikoksesta Pietarissa ollessaan. Liisin mielestä vaari oli rähjäluonteinen. Saunareissun jälkeen levitettiin sängyt ja kukin kävi omalle paikalleen yöpuulle ja Pispalan pirtti hiljeni. Alfred näkee ennen unia tulevista kohtaloista. Satakieli laulaa illan viimeiset säkeet. Tahmelan rinteelle kapuava ja horjuva työmies hoilaa. Hoilaari laari laa. Elämä on jotenkin mallillaan. Ei tiedetä tulevasta, ei sitä, että Salli rakastuu, saa lapsen, pienokainen menehtyy ja Salli viettää mielisairaalassa 60 vuotta. Ei tiedetä
sitäkään, että Lauri lähtee suorittamaan asepalvelustaan, sota saavuttaa Pispalan ja Lauri rintamalle. Siellä kuluu 5 vuotta. Kert Morsian odotti lasta, jonka piti syntyä toukokuussa. Lauri sai vihkilomaa, oli kova kiire hankkia sormukset. Sormukset jätettiin kaiverrettaviksi. Silloin tuli ilmahälytys ja kultasepän liike suljettiin. Seuraavana päivänä Kerttu ja Lauri saivat sormukset. Pastori Salo suoritti vihkimisen Pispalan pappilassa. Kesken toimituksen tuli ilmahälytys ja todistajat, joiden tehtävänä oli hälytyksen aikana hätistellä pispalaisia pommisuojiin, joutuivat lähtemään alueilleen. Kun hälytys oli ohi, jatkettiin toimitusta ja näin Kerttu ja Lauri vihittiin 5.12.1939. Näitä tapahtumia Viitojen elämästä nyt sitten kerromme teille, kun olette tänne tulleet kuulemaan. Lauri Viita-museo sijaitsee Tampereella Pispalassa. Katso lisää netistä lauriviitamuseo.fi. Kiitos kun kuuntelit Sori Seva Harju -podcastia. Seuraava jakso kuultavissa viikon kuluttua.